Päivän kasvon tarjoaa Defa ja Osram. Jani Ridan kausi alkoi epäonnisesti. Latausta täynnä olleen hyökkääjän pelit päättyivät käytännössä jo alkuunsa. Pitkä kuntoutusjakso on nyt lopuillaan ja Rita on tekemässä pikkuhiljaa paluuta liigajäille. Heti ensimmäisessä treenipelissä meni jalasta muutama lihas repeissä ja sitten mä pääsin sen kuntoutuksen ohi, niin sitten heti toisessa pelissä niin meni toi rintalihas. Et kyllä se aika tuskasta on, mutta ei siinä muutama päivä mene ja sitten aletaan miettiä sitä, että tästä kuntoudutaan ja yritetään tulla parempana kuin ennen takaisin. No onneksi lääkärit tietää sen verran, että ne sanoo, että se tulee ihan normaali kuntoon pitäisi tulla, että ei siinä sen vakavampaa, mutta kyllähän se tietenkin heti, kun ei pysty edes kättä leikkauksen jälkeen liikuttaa, se on tosi kipeä, niin kyllähän siihen miettii, että kai siitä tulee normaali, mutta kyllä se pikkuhiljaa, kun sitä alkaa liikuttaa ja jumppaa, niin siitä on tullut hyvä. Nyt olet ollut jo täydessä treeniringissä tässä vähän aikaa mukana ja ennen jopa sitä, kun olit vielä toipilainen, niin julkistettiin sun jatkosopimus Jokereiden kanssa. No onhan se aina hienoa, että organisaatio luottaa. Nyt vaan yritän saada itteni takaisin tuonne kehjoon luottamuksen arvon. Koska sut nähdään jäillä? No tarkoitus on sitten kuun vaihteessa tuossa. Se on semmoinen etappi, että siinä jos johonkin peliin pääsis mukaan. Että nyt mä oon ollut joukkojen mukana tosiaan yhden viikon ja tässä pari viikkoa vielä haen sitä tuntumaa. Sitten olisi tarkoitus kuun vaihteessa olla kehissä. Sä oot äärimmäisen kokenut pelaaja, tunnetaan kovana työmyyränä. Kun otat kiekko, niin vauhtia riittää. Mitkä sä itse näet sun vahvuuksiksi? Joo, kyllä se on se luistelu ja ehkä laukkaus. Ne on ne asiat, ja tietenkin iso kokonainen niin yritetään parkkeerata aina sinne maaliin eteen ja siellä saada hässäkkää aikaa. Kyllä se on se, ehkä suurin asia on se luistelu, että sitä kautta mä yritän mun peliä tehdä. Minkälainen joukkue Jokerit on organisaationa olla töissä? Onhan tämä tosi hieno organisaatio, että viimeisen päälle asiat hoidetaan ja hienot puitteet. Tämä on ihan mun mielestä niin kuin NHL-taso, että sielläkin pääsi muutaman pelin pelaamaan, niin kyllä sitä voisi verrata ihan NHL-tasoon.